En oo ollut missään. Minä olin nukkumassa. Nukkumassa. Mitä kysyit? Kukahan saa tämän kuulostelun? Vaikuttaa siltä, että olet hieman hämmentynyt tai ärtynyt jostakin keskustelusta. Jos voit antaa vähän enemmän kontekstia tai kertoa, mitä tarkalleen haluaisit tietää, auttaisin mielelläni. Kuka oli se henkilö, josta puhut, tai mikä osa keskustelusta tarvitsee selvennystä? Kysymyksesi viittaa luultavasti tunnettuun anekdoottiin tai tarinaan, jonka päähenkilönä on Urho Kekkonen, Suomen entinen presidentti. Kyseinen tarina liittyy siihen, että Kekkonen soitti jonkun varhain aamulla ja kysyi, oliko tämä henkilö vielä nukkumassa. Tämän tarinan yksityiskohdat vaihtelevat lähteestä riippuen, mutta sen ydin on yleensä humoristinen tilanne, jossa Kekkonen yllättää jonkun varhain aamulla. Toisessa kysymyksessäsi mainitset Uunos. Uuno on suomalainen slangisana, joka tarkoittaa hieman hölmöä tai yksinkertaista ihmistä. Se voi viitata myös suositun suomalaisen elokuvahahmon Uuno Turhapuron nimitykseen. Valitettavasti en voi antaa sinulle tarkkoja tietoja siitä, kuka tässä nimenomaisessa tarinassa oli kyseessä, sillä tarinan hahmojen henkilöllisyydet eivät ole aina selvillä tai ne saattavat kuulua urbaanin legendan piiriin. Usein nämä anekdootit elävät enemmän humoristisina kertomuksina, kuin tarkkoina historiallisina tapahtumina.